Hei, tänään vinkataan nuorten kirjoja, sarja tulella. Kyllä, ja vieläpä uusia. Aloitetaan jännityksellä. Kristina Olssonin mysteerisarjan viimeinen osa, Kivienkelit. Ja tässä on tosiaan aikaisemmin tullut Lasilapset ja Hopeapoika. Ja tässä kolmannessa osassa ollaan vanhassa hotellissa, jossa kuuluu askelten narinaa ja nauhuriin tallentuu outoja ääniä ja kivipatsaat vaihtelee paikkaa, että semmoista. Mä oon tuota ensimmäistä osaa on lueskellut, niin vaikutti kyllä niinku mä olin lukenut sen kokonaan. Pistit paremmaksi. Kerran. Ja se oli kyllä oikeastaan aika jännä se ensimmäinen ainakin mun mielestä. Kyllä. Mut sit seuraavaksi The Ghost Network, jossa kaksi kaverusta jää kiinni semmosesta hakkeripilasta. Ja sit ne lähetetään Alaskan syrjäseuduille. Mut sit paljastuu, että siellä on semmonen huipputeknologinen koulu, mihin ne joutuu. Ja se vaikuttaa aluksi semmoiselta, ei vitsi, tähän unelmien täyttymys. Mutta ei se sitten ehkä oikein olekaan, kun asiat alkaa paljastua. Aivan. Ja tuo oli tosiaan Aktivoi oli vielä tuon kirjan. Joo. Kyllä. Joo. Jatkoa luvassa. No niin. Jees. Mulla jatkuu sitten tämmöisellä norjalaisella dekkarilla. Tämän nimi on Kultaisen kellon arvoitus, kirjoittaja Jörn Host. Ja tässä siis Oslon suurin kultaliike ryöstetään ja siinä samalla menee tämmöinen miljoonien arvoinen kultakello, jota sitten Clue-ryhmä, tämmöinen kolmen lapsen ja yhden koiran ryhmä lähtee sitten ratkomaan tapausta. Matkalla on esimerkiksi vankikarkureita ja sodanaikaisia bunkkereita ynnä muuta jännää. Sitten vähän toisenlaista mysteeriä. Tämä on Aave-näyttämö. Tämä sijoittuu teatterimaailmaan. Paikallisessa teatterissa kummittelee, tai jotkut arkajalat väittää ainakin semmoista. Lavasteet liikkuu itsekseen ja semmoisia mukavia pikku uhkaviestejä ilmestyy seinille. Joten tässä sitten fiksu päähenkilömme, 12-vuotias matematiikkanero Alice Jones, on kuitenkin vakuuttunut, ettei kummituksia ole olemassa. Mutta mitä tapahtuu, kun häntä pyydetään todistamaan se? Sitten siirrytään seikkailun pariin. Yes. Ja mulla olisi tässä nyt tämmönen Löytörkätkeilijät-sarjan. Tässä on ensimmäinen osa Kätketty ovi ja toinen osa Pelottomat pelastajat. Ja tää sarja alkaa, tai trilogia, sarja, joo, alkaa sillä tavalla, että hattupäinen possu, kyllä, johdattaa päähenkilön Sebastianin tämmösen Löytörkätkeilijät-seuran päämajalle. Ja sitten tämä Sebastian joutuu niinku sen seuran niinku näihin tapahtumiin mukaan. Okei. Joo, niin menee aika jännittäviksi nuo tilanteet. Sitten tässä olisi Seikkailuserkkujen viides osa. Tämän nimi on Roistoja ja roskaajia. Ja tämä sarja on aika semmoinen viisikkomainen. Siis mä oon lukenut tästä jo ennestäänkin niinku yhden kirjan, mutta mä nyt vasta hoksasin, että tää on ihan niinku viisikko. Ja tässä on tosiaan siis neljä serkusta, jotka seikkailee tätinsä saaressa ja siellä tapahtuu aina kaikkia jänniä juttuja ja sitten he ratkovat arvoituksia siellä. Ja yksi näistä serkuista on tosi hyvä kokki. Ja sit mun mielestä tosi kiva mauste, että täällä kirjan lopussa on sitten tämän Aleksin ruokaohjeita. Okay. Että niinku, et mitä kaikkea se on kokannut tässä niinku, kirjassa, niin on sitten ihan oikeasti ohjeet täällä. Jaa, voi itse kokeilla. Joo, mutta se oli tosi kiva lisä. Joo, aika hyvä idis. Yes. Sitten mulla olisi tässä tämmönen Mervi Heikkilän Suden hampaat, suomalaista fantasiaa, sarjansa päätösosa. Tämä kirja sijoittuu Suden hampaiden vuoristoon ja seuraa sitten tämmöisen usean nuoren päähenkilön edesottamuksia siellä. Niillä oli erikoisia nimiä, kuten Pöllö ja Silene ja Hiisku ja jotain tämmöisiä. Mut joo, tää alkaa, kun tässä on tämmönen mysteerinen katoamistapaus ja sitten kuvioihin ilmestyy epäilyttävä arpikasvoinen muukalainen, joka sitten vainoaa tätä Pöllöä. ja sitten tässä pohjoisen noiratkin nousee sotaan ynnä muuta, eli tässä on tämmöistä fantsumeininkiä sitä kaipaaville aika hyvin. Tässä on sitten seuraavana Vuokkohurmeen keikaus. Tämäkin yhden trilogian loppu. Eli aikaisemmat osat on nimeltään Kiepaus ja Kaipaus, jotka kannattaa kyllä lukea ennen tätä. Mutta tämä sijoittuu siis maailmaan, jossa kirjaimellisesti maailma on kääntynyt nurin päin, eli painovoima on vaihtanut suuntaansa ja ihmiset sinnittelee sitten tyhjän päällä roikkuvissa rakennuksissa ja kulkee vaijereilla aina paikasta toiseen ja sen semmoista. Ja koittaa olla tippumatta sinne taivaalle.
Mut joo, tää päähenkilö tässä on nuori tyttö nimeltä Lenna, joka sitten tuota, yrittää selvitä siellä ja keksiä tuota, vastauksia näihin kysymyksiin, että mitä taivaalla odottaa ja muuta semmoista. Tosi jännä idea, hauskoja hahmoja, mielenkiintoisia tapahtumia. Nyt kun tämä koko sarja on ilmestynyt, niin kannattaa minun mielestä aloittaa kyllä. Ahmia koko sarja kerralla. Joo, siinä ei kauhean kauan mene. Okei, okay, sitten mulla olisi tässä Benjamin Hawk, Timantti Tasangon arvoitus. Joo. Merirosvo seikkailu pojille. Eli Benjamin Hawk liittyy mukaan retkikuntaan, jonka tarkoituksena olisi löytää jälleen yksi kadonnut katoamistapaus, niin kadonneen ihmisen laiva. Ja sitten Karibian sijaan seikkailu suuntautuu Etelän merille, jossa sitten Benjamin sekaantuu kuninkaiden outoon selkkaukseen. Jännää. Joo, merirosvoja. Ja vielä olisi mulla tässä tämmönen kuin pääkallokiitäjät ja salaisuus Kanarialla. Pääkallokiitäjät, ikävä kyllä, ei viittaa hyönteisiin tässä tapauksessa, vaan ne on kaksi kasiluokkalaista poikaa nimeltä Timi ja Tero. Ja niillä on ollut aika vauhdikas syksy, jonka takia niiden äidit sitten päättää lähettää pojat lomailemaan Kanarialle. Ja siinä sitten ei käy kauhean hyvin, että, tai no aluksi käy hyvin, että pojat löytää sieltä esimerkiksi aarteen. Mutta rantalomailun ohessa sitten joutuvat myös kansainvälisen rikollisliigan kaappaamiksi. Niin, joo. Joo, eli tässä on tämmöinen vauhikas elämysloma kyllä kirjan muodossa. Ihan viihdyttävä. Joo, eikä ole niinku, tota, pituudellakaan niinku pilattu, että aika semmoinen napakan näköinen. On, joo. Joo, kyllä. No mulla on vielä tässä seikkailumeininkiä Kimmo Ohtosen Ikimaa-kirjassa, jota kerrotaan vähän niin kahden hahmon näkökulmasta. On Oliver, jonka äiti katoaa. Ja sitten on Kalla, joka valmistuu semmoisiin soturikoulun turnajaisiin. Ja nämä kaksi on sitten tietämättään semmoisessa avainasemassa, kun tuota Ikimetsää ja Aarniokansaa uhkaa sitten semmoinen vaara. Mainitaan kuitenkin vielä tässä välissä, että Kepleriinkin tulee vielä jatkoa, että se Kepler 62 uusi maailma, niin siihen on jo tänä vuonna tullut yksi uusi kirja. Ja sitten nyt syksyllä tulee vielä toinen, että sekin jatkuu yhtä jännänä kuin aikaisemmat osakki. Että. Joo. Hyvä tahti. Kyllä. Ei tarvitse odotella vuosia. Jep. Mutta sitten mennäänkin fantasiaan. Fantasian pariin. Ja tässä on Magisterium-sarjan viimeinen osa. Tähän on tosiaan Holly Blackin ja Cassandra Clarein yhdessä kirjoittama sarja. Ja se ensimmäinen osa tosiaan Rautakoe ilmestyi jo 2015. Joo. Ja viimeinen osa tuli nyt, että tämänkin voi ahmia kerralla. Ja siinä ekassa osassa tämä päähenkilö Carl, se menee semmoisiin velhokoulun niin kuin pääsykokeisiin ja se ei halua sinne sisälle ollenkaan, oho, koska sen isä on sitä mieltä, että taika on pahasta ja sitä ei saisi olla ollenkaan. Joo. No, mutta Potterissa ei ollut mitään pääsykokeita kyllä. Ei. Tässä on tähän vaivaa. Vähän jotain kuitenkin kyllä. Mutta sitten se kuitenkin menee sinne kouluun, se otetaan sinne sisään ja sitten kun se on niin kuin oppimassa tavallaan tottumassa siihen ympäristöön ja saamassa kavereita ja näin, niin sitten sille paljastuu, että miksi se isä ei halunnut sitä sinne ja miksi taika on pahasta. Juu. Ja se ei ole ihan pikkujuttu, että tämä on kyllä jännä sarja. Joo. Suosittelen. Se on kyllä ihan parasta, että sitten kun saa, niin kun koko sarja on valmis ja saat lukea kaikki kerralla, niin se on niin ihana, kun ei se ei lopu heti kesken. Niin. Joo, ja 5 osaa tosiaan, ja tämä uusin on 205 sivua, eli fantasiakirjaksi tämä koko sarja on silleen aika lyhyt. Niinpä. Mutta sitten vähän lisää. Morriganin koetukset, Jessica Townsendin kirja. Ja tämä päähenkilö Morrigan on syntynyt ehtoona, ja sen on määrä kuolla sitten, kun se täyttää 11. Okei. Ehtoilla, siis iltana. Vai? Älä kysy, tämä liittyy tähän maailmaan. Okei, lukemalla selviä. Kyllä. Mutta sitten kun se on siellä tavallaan perheensä kanssa niin kuin viimeisellä aterialla ja odottamassa sitä kohtaloaan, niin sen elämään ilmestyy tämmöinen outo Jupiter-niminen mies, joka sitten vie sen tuonne Nevermooreen, mikä on tämän sarjan nimi. Joo. Ja se on semmoinen taikamaailma sitten. Ja siellä tälle Morriganille paljastuu, että tämä Jupiter on valinnut sen niin kuin kokelaakseen, että pääseekö se sisälle tähän meineikkaaseen seuraan. Ja tämä on mun mielestä tosi semmoinen niin kuin elokuvamainen niin kuin kerronnalleen. Et tosi vauhdikas kirja. Ensimmäinen ja toinen osa, joka tuli nyt tänä keväänä. Joo. Kuulostaa siltä, että niin kuin ei tule heti niin kuin toista samanlaista vastaan. Ei, joo. Vaikka tuota verrataan Potteriin, mutta en mä tiedä. Se on, tuo on kyllä kiva. Joo.
Pitää laittaa itsellekin lukulistalle. Kannattaa. Tuo on kyllä hyvä. Joo. Mutta mä mainitsen tässä välissä vielä, nyt syksyllä on tulossa yksi mun lempparifantasioita vihdoin suomeksi. No niin. Joo. Lee Bardugon Varjo ja riipus. Ja siinä on päähenkilön tämmönen Alina Starkko, joka on tavallinen rivisotilas, kunnes hänen rykmenttiinsä joutuu semmoisen hyökkäyksen kohteeksi ja Alinan semmoiset sisäiset voimat herää, mistä se ei tiennyt ollenkaan. Ja sitten huhu näistä voimista kiertää sit ympäri tämän Ravokan ja sen niin kuin naapurivaltioiden. Ja tämä Alina vie sit sinne tuon Ravokan pääkaupunkiin Grishojen eliittisotajoukkoihin kouluttautumaan. Se on kyllä jännä kans. Sitten kun se ilmestyy, niin... No ne. Sotaisampaa. Kyllä. Joo. Ja jottei videosta tule liian pitkä, niin keskeytetään nyt tässä kohtaa ja jatketaan viikon päästä. Eli tosiaan sitten tulee tämän videon toinen osa.